No kyllä se alkoi siitä, että kun oli pakottava tarve saada oma silta. No, ei kai, tuollakin ole vain siltapuikko. Sehän oli tietenkin sillä lailla, että kun sitä ei ollut sitä jokea vuosikausiin käytetty, niin sehän piti ensinnä avata siihen siltapilariin paikat, että sinne pääsi edes vähänkään muuraamaan. Kyllä me vissiin käytimme sitten vankejakin siinä hommassa. No kyllä se sitten se silta valmistui.